Täällä on sitten ohjeistus tähän metalliporanterien kiertoon. Tämä tarkoittaa sitä, että jos katkaiset tällaisen pienen poranterän tai tylsytät sen käyttökelvottomaksi, eli 1 millistä 3 milliin, niin sitten siihen tilalle ostetaan uusi terä tuolta myymälän puolelta ja maksetaan se sitten mobiilepeillä tai piikkikortilla myymälän ohjeistuksen mukaisesti. Ja isommille poranterille on tällainen kiertojärjestelmä, eli 3,5 millin 13 millin metalliporanterät. Eli jos huomaat, että terä on niin tylsä, että sillä ei saa siististi reikää tehtyä, että se olisi vain terotusta vaille, niin se viedään tuonne myymälän puolella olevaan kiertotukkiin tylsien metalliporanterien paikalle ja otetaan tilalle uusi. Eli nyt tästä otetaan 5,5 millin metalliporanterä. Täältä niin kuin nähdään löytyy tylstyneiden metalliporanterien tukki. Ja siinä on nämä kaikki koot 3,5 millisestä 13 milliseen. Ja laitetaan se tänne taakse 5,5 millin terien paikalle. Ja otetaan tilalle tästä teroitettujen metalliporanterien tukista tuosta edestä uusi terä.